oikein tervetuloa seuraamaan Noro Ranger ajokurssi osa 2. Eikö herätys 2. Keskiviikko aamu ja joo, kyllä mä tuossa nukuin vielä lisää. Katsotaan mitä se kello nyt on loppujen lopuksi, että unia en nähnyt, mutta no niin. Nyt näyttää vähän paremmalta. Suomeen 724, yleensä 730, tulee kehdettyä viimeistä. Joo, ei ole yhtään nälkä edelleenkään, eikä varmaan tuu enkä koko päivänä tehdä syödä mitään. Että on mulla semmosia kuivattuja hedelmänpaloja tuolla semmosia, mitä myydään pussissa, niin kuin tiedätte. Ja tossa niin heräs ajatus nyt sitten jossain vaiheessa unen aikana, että tänään on aurinkopäivä, tai pitäisi olla aurinkopäivä. Niin minkä takia mä lähden sieltä ajamaan sieltä pitemmän kaavan kautta Ottalon Rottlestryyn Hellesylt, koska matkaa tulee puolet ainakin lisää, jos ei tuplate. Ja sitten vaan olisin tullut pois tuon kautta Ondrasnesin, mutta mähän täällä lähtee tuosta Ondrasnesin tietä ajaa sinne, niin mä oon kerrankin tänään hyvällä ilmalla. Eikö siinä ole idea enemmän silleen? Ja sitten huomenna, kun on tymäpäivä 100, ajetaan mittarin näkyvyydessä. Sittenkin mä voin oikeastaan kyllä tulla samaa tietä takaisin, että mikäs pakko mun on kertaa sieltä lomiotto kautta, kun se on niin kertaa, monen kertaa ajettu ja vappuna ja onko pääsiä sitäkin menty, että joo, mutta ei muuta kuin kiva, kun oot ollut taas kanavalla ja suokin väsyttää, mä tiiän aina, eihän näitä jaksa katsoa millään, kun näitä on niin paljon näitä videoita. Uutta pukkaa, sitä mukaan kun herra antaa aikaa. Ja aiheita. Siis eihän tässäkään mitään aihetta välttämättä nyt ollut, mutta niin, ja sitten tämänkertainen katsojakysymys muuten kuuluu silleen, että kun tännehän ei hirveästi lähtenyt porukkaa mukaan tänne, kun mä julkaisin tämän. Silloin torstaina, kun mä julkaisin tämän ja sunnuntaina oli startti. Että kauanko ennen mä niin kuin suunnittelen näitä juttuja tälleen, niin eihän mä tätäkään suunnitellut yhtään. Tää vaan tuli tosta napsi, että kävi mielessä, että mukavahan se olisi nähdä helmikuussa tuo keerenkeri. Että kyllä se torstaina varmaan eikö tuli se kuningasajatus, tai keskiviikko iltana aikaisintaan. Että torstain, perjantai, lauantai, sunnuntai, että ei siinä montaa päivää ennen näitä juttuja vielä valmisteltu eikä mietitty, että sen verran tavaraa kasaa ja katoin, että mikäs pyörä se on päivystysvuorossa ja Rääns-Alappihan sieltä oli listalla. Joo, mutta nyt ei tarvi veskissäkään käydä kuin pienellä lirulla sieltä. Ei, nyt kun ei vatsassa ole mitään, niin ei ole mikään isompi juttu ja ketjut voisi muuten kiristää. Siinäpä olisikin aamupäivän juttu. Tätä aamupäivää menee, mutta tästä tämä ensi askareita. Joo, me palaamme. Kiva kun olet taas siellä ja katsotaan missä seuraavan kerran.
Sattupa syviä kohtaamisia tuossa, kun kävin ketjuja kiristää ja laittaa öljyä tuonne Cobra-automaattiin, niin siihen tuli kaksi varttuneempaa, no 60, ei ne musta hirveästi vanhempia ollut, varttuneempaa tuota kaveria ja moottoripyörämiehiä totta kai. Niitähän kiinnosti tietää, että mistä tulossa, minne menossa, kaikki nämä vakiojutut työtiedettä ja Toinen oli ollut joskus moottoripyörämiehiä, mutta ei ollut enää. Mä ajattelin, mikä tuli, mutta ei se osannut sanoa siihen mitään. Ja sitten toinen oli HD-mies. Se näytti kännykästä oman HD-kin. Se otti Bikers Bikepalsin vastaan. Kiitos herralle. Otti yhden vastaan. No ei mulla ollutkaan itse asiassa yksi ainoa, mutta se oli hänelle tarkoitettu. Näin se herra johdattaa ja sillekin motoristiraamatulle löytyi tilaaja. Kyllä se otti sen siihen malliin, että mä luulen, että tulee luettua. Jes, kiitos herralle tästä. Keskiviikko tänään on tälleen. Pientä sadetihkua tuolla Ålesundin Flöroa. Eli täällä. Mutta aurinkohan se piti olla tänä. Huomenna. Sitten tulee sadealue, pilvialue ainakin, jos ei sadealue. Sitten lähdetään ajaa jo takaisin päin, jos herra tahtoo. Ei tästä nyt, kyllä tää meni liian karkeaksi tää juttu. Näytäpä tarkemmin silleen tuosta Ålesundista. Ei. Noniin. Kaksi päärynää, se on mun aamupala nyt sitten. Elikkä kävin hakee termari vähän kuumaa tuolta. Ja kaksi päärynää otin menneen tulle. Elikkä nyt on sitten ketjut on pikkasen tiukattu ja öljyä automaatissa. Ja tuolla muuten melkein näkyy se kylmä Vanrarheimi tai Keskievari, mikä se oli, mistä illalla tulin pois. Että kyllä kannatti tulla tänne. Oli mahtavan kuumaa vettä ja kuuma oli huonekin ja lämmin. Ja nyt jatketaan sitten matkaa. Mä lähdenkin tonne Ondarsnesin suuntaan. Musta tuntuu, että suotta mä lähden tonne Ottalom tietä ajamaan. Elikkä tälleen mä päätin tehdäkin. Joo, no niin. Siinä poliisi kahtoi, että mitähän tuo touhua, että pitäisikö puhaluttaa vai mitä. Niillä on tommonen siviiliauto. Täytyy ajaa varovasti. Kiva, kun pysyt kanavalla taas ja nähdään sitten, missä herra tahtoo. Moi moi. Joo, tommosella sitä mentiin silloin. Yksi kesä. Samaan suuntaan. Joo, eli tää Ålesundi, no eihän sekään kaukana, mutta Ondarsnes alkaa olemaan lähellä. Huomaa, että kun tuo liikennemäärä lisääntyy ja sinne Keirangeri ollaan matkalla. Jos herra tahtoo. Kelihän alkaa olla semmonen taas niinku pitää ja ei tässä mitään. Ketjut on aika kiiltävät vaan, että täytyy taas öljyä laittaa tuohon Cobraan, vaikka mä aamulla sen täytinkin. Ja vähän reilummin nyt käyttää sitä automaattivoitelijaa. Joo, sen verran temperaa tulee tuossa nollan kieppillä, että jäätä on muodostunut tuohon juomapulloon. Että tuossa kun justiin hörpin, kun mä en tänään syö mitään. Mä tosin kaksi päärynää otin sieltä hotellista, mutta musta tuntuu, että mä en niitä varmaan lähde syömään. Ainakaan ihan heti, että katsotaan. Joo, että se on näissä, kun ei ole sitä keppivetoa, niin aina tämä kaikella on puolensa.
Että onhan se kartani huoleton, mutta sitten taas painoahan se lisää. Ja yksi nasta oli muuten lähtenyt tuosta eturenkaasta. Joo. Että tota niin, hyvin on toiminut. Ei mitään. Kiinni oli tämä pulju, mutta eihän tuo nyt ollut mikään ihme. Erikoistahan se olisi ollut, jos se olisi ollut auki. Mutta joo, on tähän rakennettu tämmönenkin sitten tämmönen muistomerkki. Eli tota, tässä on näitä kiipeilijöitä ollut, jotka on puonut tuolta alas. Ja sitten on tuota laskuvarjohyppäjät, no nehän putoo alas niin kuin tarkoituksellakin, mutta sitten ei ole auennut sitten varjo tai kumpainenkaan. Eli Carl Boenishan tuossa on 84 muun muassa ja siitä on ihan oma TV-ohjelmakin sitten. On sillä suomalaisetkin edustettuna sitten 85 Mynttisen Jari ollut siellä. Näin. Onneksi meikäläisellä se laskuvarjo kuumen, niin se jäi siihen 10 hyppyyn, että tota, niin ei lähtenyt sitten äitymään niin kuin tämä moottoripyörähomma. Et sitähän pitäisi tänne tulla talvellakin hyppäämään sitten ilman muuta, jos se olisi käynyt niin, että se olisi lähtenyt tulille niin sanotusti. Armeijan varjoja vielä olivat, että tota, niin muistan ne semmoisia isoja vihreitä, niin ne oli kyllä semmoisia ja tämmöisiä. Pehmeitähän ne oli hyvällä kelillä, mutta eihän niitä ohjata voinut siihen aikaan, kun ne oli pallokupuja. Ne meni vähän niin kuin voikukaan hahtuvat tuolla. Tiedätte luonnossa. Joo, tämmöstä keliä täältä. Trollveckeni siellä ja tuota, niin en jää nyt oottele, että sieltä kaveria hyppää, koska tuota, ei varmaan nyt tähän aikaan ole sesonkia sieltä näihin hyppyhommiin. Mutta kiva, kun olet ollut kanavalle ja seurannut ja tuota, niin
Niin, niin. Oot seurannut vaikka ei kukaan hyppääkään. Sitä mä niinku meinasin justiin.